Vanhemmuus on yhtä jännittävää odotusta. Pettääkö oma lapsi tänäkin vuonna kaikki odotukset vai onko luvassa jotain vielä oudompaa sekoilua? Yritän saada hän nukkumaan. Esitän nyt teille helpohkoja kysymyksiä ihmisvauvoista. Ja vauvojen keskeiset ominaisuudet, nehän ovat sympaattisuus ja tietämättömyys. Miksi tämä oli osoitettu mulle? Nythän meillä on semmoinen tilanne näillä teidän projektivauvojen kanssa, että jos vastaatte väärin, niin he muistavat välittömästi miinuspuklulla. Oikeasta vastauksesta ei yhtään pistettä. Juha, Juha, nyt te kuiskaat sitten oikean vastauksen. Onko se nimi Juha? Oho. Juha vauvalle yksi piste, annetaan ekstra piste. Joo! Ensimmäinen kysymys. Noniin. Juha vauvalle. Nyt mä tiedän. Mitä tarkoittaa, jos vauva on synnytyksen aikana perätilassa? Perätilassa, sillä on jalat tulossa ulos. Eikö? Kyllä, kyllä. Come on. Vuoropaija. Linna. Vuonna 1480 annettiin Suomessa kätilöasetus, jonka mukaan keisarileikkaus on aina tehtävä vasemmalta puolen, koska naisen sydän on oikealla puolella. Onko tämä totta vai tarua? No tämähän on totta. No se on totta. Jes, niinhän se on. Karoliina, kenen kirjoittama on vuonna 2011 julkaistu suomalainen romaani, joka kuvaa suomalaisen kätilön ja saksalaisen natsiupseerin suhdetta Lapin sodan alla ja sen aikana? Missä on mun vastausvaihtoehto? Kenen kirjoittama? Ei, ei, tässä on vaan mullakin on vaan yksi vaihtoehto. En oo. Olisiko Eero pystynyt auttaa? En. Katja Kettu. Ah niin, Katja Kettu. Vanha kunnon Kettu. Vanha kätilö. Maarialle menee sitten seuraa. Shhh, Joos! Varmaan olin pilaantunut tota rintamaita. Ensimmäisen kirjallisesti kuvatun keisarileikkauksen, josta sekä synnyttäjä että lapsi väitetysti selviytyivät hengissä, suoritti noin vuonna 1500 sveitsiläinen siankuohitsija Jakob Nuffer omalle vaimolleen. Onko tämä totta vai tarua? Totta. Se on totta. Kyllä. Jakob Nuffotsenin. No ei, jos ei vanha kunnon siankuohitsija pysty yhtä keisarileikkausta tekemään, niin ei kukaan. Se on just hyvä. Eero Ritala. Minkä elimen... Ja Juha vauva. Ja Juha, anteeksi, ja Juha vauva. No. Minkä elimen latinankielinen nimi on placenta? Placenta. Joo. Se on kohtu. Eikö se ole englannissa sama? Placenta. Placenta. Siihen se kiinnittyy se juttu. Niin, eli kohtu. Istukka. Mitä lapsessa istukka. Joo. Juhalla oli paljon rajumpi tää. Siis juhlu. Hei, siis pikku Juhalla, joo. Ruotsin kielessä istukka on moderkaakka, eli äitikakku. Onko tämä totta vai tarua? Ei ole totta. Kyllä se on totta. Ei ole totta! Nyt ihan totta! Nyt. Nyt on kyllä ruokavalio mennyt jotenkin. Vedekkä, että hänellä on laktoosiintoleranssi. Sanoin, että on muutakin kyllä. Karoliina, suomalais-ukrilaisen hantikansan keskuudessa on ollut tapana pukea istukka samanlaisiin vaatteisiin lapsen kanssa. Onko tämä totta vai tarua? Se on totta, se on totta, kyllä. Suomessa kätilöitä on koulutettu virallisesti vuodesta 1816 asti, jolloin avattiin Suomen ensimmäinen kätilöiden opetuslaitos ja synnytyssairaala. Mutta missä kaupungissa? Turussa. Turku on oikein. Hei, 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 hei. Hei, istukkaa alas. No, tämmöinen. Come on! Pisteitä! Mutta kyllä mä annan tosta yhden pisteen. Kyllä mä annan sitä yhden pisteen. Kyllä. Juha, nyt stop. Lopeta se. Puklaaminen ja käyttänyt niinku kunnon juontaja. Tossa on malliesimerkki. Kato se. Isä! Mitä? Isä! Te saitte hienosti 0 pistettä ja te saitte valitettavasti -1 pisteen.